Se on huono toi, se laukaisu niin... Toi pitäisi keskittää aina toi takaisin, koska se liikkuu. Hei, onks meillä naulaa? Tuohon sais yhden niinku... Se nyt, koska kun se laukaisee, niin se tulee tän mukana aika pitkälti. Se kippasi tän sivuun. Joko se laitetaan toiselle tälle puolelle tämä naru. Se on yksi ratkaisu. Joo. Se on ehkä vähemmän turvallinen. Se on. Siitä puuttuu se niinku turva. No en mä tiedä. No ei se kyllä itsestään kyllä lähde. Sen takia lähtee se tästä kyllä kiinni sinne. Mutta jos lähtee itsestään, niin... Tää kulma on suht hyvä. Me tarvitaan pidemmät narut. Meillä on voimaa päästä. Tästä pitäisi sanoa, että sinne lavalle tuon projektiin. Se pitäisi olla pidempi. Se pitäisi olla tuolla. Tai lavalle. Niin, tai lavalla. Tai lavalla. Niin, sekin käy. Mut siitä saa vähemmän vauhtia. Voisi miten riukkasi sitten. Joo. Siitä ei nykästä siinä. Joo. Se lähtee niinku tyhjänä ensin. Joo, on se. Hei, me voidaan kokeilla. Ammu. More ammo. Se on aika kevyt. Totta laukasessa. Sopii vielä. Kuka yrittää laukastella, mutta paha. Okay. Is it in the middle? Meaning is it not hitting the... That is not in the middle enough, but we can't change it. Okay, hey, Olli. The box, is it hitting the supports or... Maybe it doesn't. I'll be okay. It'll be okay. One shot and then we must move it Yeah. back to the center. Okay. It moves Olli, on varo. primary axis. Ottakaa hei, mä otan kuvan, kun se on video. Nyt Esko ei usko, että syödään ehjät tai jotakin. Firing in 3, 2, 1.